Päivää, päivää kaikille. Joo, lähdetään nyt siikaamaan, mitä sitten pussukat tarjoilee. Tässä olisi taas kaksi pussukkaa. Lähdetään nyt katsomaan, mitä pussukat tarjoilee. Ekassa pussukassa täällä on kirje. Heinilo 22 saa ja pitää lukea videolla lahjoituksena. Kun en palaa DVD. Joku kun en palaa, joku DVD, kun en palaa. Mikä se on semmoinen, kun en palaa DVD? Ei se ole semmoinen, ei ole semmoista kun en palaa DVD. Mitä mä nyt katsoin? Se on Kung Fu Panda DVD. Ei kun en palaa. Ei ole sellaista kun en palaa DVD. Vaan Kung Fu Pala DVD, Kung Fu Panda DVD. Tää on se ykkönen, Jack Black näyttelijä on tässä, äänitorvena on, pandan äänenä on. Mr. Kung Fu Panda. Joo, piirretty Kung Fu Panda olisi täällä sitten. Sitten täällä. Teknisesti upea, opettavainen ja hauska. On tässä. Sitten tulee paljon sitten akuankka. Sitten täältä tuli näitä akuankkoja jonkun verran. Tässä on 3 kappaletta akuankkalehtiä. Ja sitten tuli 4 akuankkalehtiä. Ja sitten oli muka oven, sitten oli tässä pussukassa samalla paksu akuankan taskukirja löytyi. Kultakuupet taskukirja. Mut sitten täällä oli vielä paksukirjaa. Tarkoittaa paksukirjaa. Kuka tän on kirjoittanut tän paksun kirjan, niin tää on Luvattu maa. Paksuinen kirja. Monsieur Obama. Entinen presidentti Obama. Obama oli tässä. Obaman paksu kirja. Hitto, tää on paksu. Oi, tää on paksu. Luettava. Black Obama, luvattu maa. Black Obama, luvattu maa. Tällaiset tällä kertaa tuli ja plus sitten vielä Angry Birds, vihainen lintu. Semmoinen vielä pörähti täällä. Nyt on 2 Angry Birdsia täällä ja sitten on nämä paksut täällä. Sitten mennään seuraavaan pussurikkaiseen. Saa ja pitää lukea videolla. Aiotko äänestää presidentin vaaleissa? En ole vielä äänestänyt. Lahjoituksena Levi and the Leavings, Bob Maalin CD, Tex Willeri, Lännentie, Kummeli Jackpot ja DVD-lainakengissä. Eli Tex Willeri, se Lännentie. Sitten tuli se Levi and the Leavings, Bob Maali, sitten oli se Kummelin kultakuume, joka itseltä jo löytyy, ja sitten on elokuva kuin tällaisessa, kun korkkarit kattoon elokuvassa noivais, on ystävän kilpailijasisarukset, eli tämmöinen kuin Lainakengissä. Elokuva kuin Lainakengissä. Sellaisessa. Siinä on näyttelijät Cameron Diaz, Tony Gotle, Sidley ja Matley on tässä sitten. Siinä on ne näyttelijät. Eli Cameron Diaz on siinä. Siinä on Cameron Diaz ja sitten on toi Matleena joku, mikä onkas sitten. Ei joku toi Sidley Matlein. On kans. Semmonen on Lainakengissä. Hauska sivistyvä, fantastisen näyttelijäkartin hehkuva suorituksiin. Lopputulos on niin hauska ja hieno, miellyttävä, ettei nenäliinoja kannata unohtaa kotiin.
että kun naurattaa niin, että silmät valuu ja nenäliinoja tarvitaan. Semmoset elokuvat tänne pyrähti, niin ei siitä sen kummempaa. Tämmöstä tällä kertaa on tänne sitten rantautunut taas. Joo, on rantautunut tänne sitten taas ja katsotaas vielä, onko mulla vielä yksi pussukka. Olisiko vielä yksi pussukka rantautunut tänne sitten? Olikohan se täällä jossakin se yksi pussukka? Vielä yksi pussukka. Onkohan se tässä jossakin? Ei ollutkaan. Ei ollutkaan pussukkaa, niin oli sitten siinä ne mitä on taas tullut tällä kertaa. Niin ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Joo, eli näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.